No niin, hei kaikille siellä kotona ja tervetuloa tähän olohuoneeseen nauttimaan muutamista ihanista tangoista minun ja Iikka Kotajan kanssa. Me olemme nyt Töölössä, Ariel Klaas, äitini kotona. Terveiset sinne Tallinnaan, sinun toiseen kotiin ja ihana kun saamme olla näin upeassa miljössä tässä olohuoneessa muusisoimassa teitä varten. Ja illan teema on tango d'amore, rakkauden tango, ja sillä lähdetään heti liikkeelle. Iikka Kotajan sovitus ja Rocco Granatan sävellys. Sävellys. On tärkeää myöskin tulkita suomalaista tangoa ja meillä on ollut sellainen hieno yhteistyö Iikan kanssa, että ollaan todella hienoja suomalaisia klassikkotangoja pistetty vähän uusiksi, tai itse asiassa Iikka on niitä sovittanut ja minä olen saanut sitten tehdä uusia omia tulkintoja. Ja nyt tulee teille
myöskin sellainen rakkaudellinen tango, intohimoinen tango, joka syntyi aika monta vuotta sitten, mutta ollaan saatu monilla estradilla sitä esittää eri kokoonpanojen kanssa. Kotkan ruusu. Thank you.
Mahtavaa. Siinä Kotkan ruusu, tuttua tutumpi sävelmä, mutta Iikka Kotan hieno sovitus. Tällainen tulkinta siis tästä kappaleesta. Ja nyt mennään musikaalimusiikin pariin. Sieltäkin löytyy yksi hieno tango, mutta tällä kertaa ranskankielisenä. Se on alun perin amerikkalainen tango, mutta ranskan kielellä siinä on minusta iltaan niin sopiva otsikko. Rakkautta, kastanjetta ja tangoa. Suomeksi se tunnetaan nimellä Hernandon salaisuus ja ranskaksi Amour, castagnette et tango. Teille sinne meiltä. Ranskankielisin sanoin ja Iikan sovituksi. Nyt menemme vielä kahden viimeisen kappaleen ajaksi Tango Nuevon, argentinaisen Tango Nuevon pariin ja Astor Piazzollan sävelmiin. Ensin on pakko hörpätä vähän vettäkin. Ja ajattelimme, että tähän hetkeen ja tähän iltaan sopisi sellainen kappale, joka muistuttaa meitä, miten tärkeää on elää tässä hetkessä. Sillä kun tämä hetki on mennyt, se ei enää koskaan palaa. Ja nämäkin hetket, vaikka siellä kotonakin ja perheen kanssa, ovat todella korvaamattoman arvokkaita. Ja toivottavasti muistamme nämä hetket vielä pitkään. Laulun nimi on Los pájaros perdidos, eli kadonneet linnut. Astor Piazzollan sävelmä, Horacio Ferrerin sana. Los pájaros perdidos.
On siis tärkeää muistaa myös tämä hetki, tämä meidän välinen yhteinen yhteys, vaikka onkin siellä digimaailmassa, ja meidän ihana musisointi Iikan kanssa, joka on jatkunut jo todella kauan, ja onneksi saamme jatkaa edelleen näin tässäkin tilanteessa, ja toivottavasti myös sitten livenä tulevalla syksyn kiertueella. Esitämme teille vielä yhden kappaleen, mutta ennen sitä haluan vielä kiittää, että olette olleet mukana kuuntelemassa tätä meidän olohuonekonserttia, ja jos haluatte tukea meidän musiikillista toimintaamme edelleen, niin laitan siitä pienet ohjeet sivulleni sitten tämän konsertin jälkeen. Tai jos haluatte kuunnella musiikkiamme sitten kotona, niin myöskin tangolevyjä löytyy, ja laitan niistäkin pientä infoa. Mutta nyt, jotta päästään oikein kuumiin ja lämpimiin tunnelmiin vielä tähän lopuksi, niin aina suosikki ja toive kappale on Josoi Maria, ja siihen päätämme ja kiitämme suurin sydämin täältä meiltä teille. Kaikille positiivista, ihanaa pääsiäisen loppua ja myöskin, voisi sanoa, karanteeniaikaa, mutta myös ihanaa tulevaa kevättä ja kesää. Mutta varmasti tapaamme vielä täällä Facebook-livessä. Kiitos ja nyt lähdetään Buenos Airesiin. Yeah.
Kiitos Iikka. Kiitos teille. Tapaamisiin taas. Hei hei. Kiitoksia.